No mikä vitu sunnuntaa ajelija, teillä ala vittu mennä saatanaa. Vittu kun ne pitää saatana nysvätä perkelee. Sehän on edelleen torstaissa männän ja kello on 16.44. Nyt on lähdössä käymään tuolla mökillä. Kiuruvielä käyvät tuossa ja hakkepa siitä vähän tavarata listeen myyntin kirpputoreille tuonne vähän mökiltäkin vähän hakemassa ja näin pois päin. Mitähän sitä tavarata hakee myyntiin vittu elää. No sitähän ollaan Kiuruveti Big City. Onhan se, että mä Kiuru voi semmonen pikku city. Mökki tiellä, tiellä vaan köyryy. Täällä kohta hyppää Arttu Viskari tuolta posikosta ja sanoo, että ei pojat mun mökki tiellä. Pielähän sitä joutuis ajaa. Joo, tiellä on mökki. Mökki on tiellä ja siinä on mökki ja tämä mökki on just laajennettu tuosta. Tehty lisää osaa tuohon siipi. Tuolla on muuten tuo punainen mökki, niin tuoni on Sandelsin entinen kontti. Siinä luki se muolattu. Siinä luki isolla Sandels. Siellä on pihamuoto. Joku kerta varmaan tullut sitten käytyä tuossa toisella mökillä. Siellä ihan viikon loppua viettämässä tai jotta ja vielä voi sitten pihaa saa nuo lämmitelle ja näin niikkästi. Vai ei siinä mitään. Kahtois näistä jonkunlaista iltapätkeä vielä pyörättelyä linjalle. Siinä on muuten uusi pärekori. Tämä on pärekori miehen tekemä. Elikkä se Suomen nuokimman mie. Tuo lähtee kirpputorille kansan myyntiin. Täällä on kaikkee tuossa semmosia askartelu-paskartelu. Mä en jotta tuommosia vittu klangolla vienet tuossa vitun kuvia tässä. Tuossa on tommonen uusi hylly. Mikäs seinä hylly tuo? Joo, minäpä näytän tässä vielä. Siinä on karaoke-levy. Sitten on tuossa tuo, mikä lähtee myyntiin tuo. Mikä vitun keinotalata tuo on? Se on tuommoinen kuin saatanan kattila. Ihan vanha ja joku tuommoinen oske. Sitten on tosiaan tuo kori. Sitten on tuommoinen vittu mikä liekke tuo. Sitten on kaikkia tämmöisiä askarit, tämmöisiä vitun putoamia. Mitä nämä on? No vielä tehdään jotta ja katsokaa tuossa. Oikein kuule tuonne vanahan kanssa on pikkunen kahvipannu saatana. Kaikkea tämmöistä settiä lähtee seuraavassa sitten myyntiin.